Kauhajoen erämessulla pääsee myös tutustumaan eläinten täyttämään. Moikka! Moi. Hei, mitäs te olette tulleet tänne tekemään? No, mä oon tullut näitä eläinten täyttää, niin tullut vähän näitä, että kuka kyselee, kuinka se tapahtuu. Ja tämä on vähän tällainen erikoinen ala. Käden taitoa tässä vaaditaan. Ja Se on juurikin näin. Eli jos ihminen, tai sanotaanko näin, että jos metästäjä olisi kiinnostunut tulevalla kaudella eläinten täyttämisestä, niin sinultako pystyy tilaamaan sitten? joo, ja saaliin, vaikka joku saaliin saa, eikä tiedä mitä tekee, niin ei se mähnä soitto. Että ei tee virhettä siinä vaiheessa, kun ettei omin päin alkaa nylkemään tai mitä tekee sillä saali, että ohjata kysyä heti. No mistä sinut saa kiinni? No, tuossa on korttia ja kaikkea puhelinnumeroja. Eli ensimmäisenä saaliin jälkeen, koska halutaan yleensä aina eräksi kunnolla käyttää saalis, niin soittaapi sulle sitten ja homma menee eteenpäin. Joo, jos ei itse tiedä mitä tekee, niin kysyä neuvoa. Loistavaa, ei muuta kuin työn iloa. Kiitos.